Terve! Mä oon Hyppe. Ja minä oon Ilpo. Tervetuloa Lammin kirjaston etälasten lauantaihin. Tänään onkin aivan erityisen hauska päivä, sillä pääsemme tutustumaan lastenkirjailija ja kuvittaja Sanna Pelliccioniin. Tervetuloa Sanna! Kertoisitko ensin meille hieman itsestäsi? Hei! Mä oon kuvittaja ja lastenkirjailija Sanna Pelliccioni. Mä asun täällä Helsingin Käpylässä ja mä teen näitä töitä, näitä kuvitus- ja kirjoitustöitä sekä täällä kotona että sitten mun työhuoneella tuossa Vallilassa, jossa mulla on myös kollegoita samassa tilassa töissä. Ja mä oon rakastanut aina piirtää ihan pienestä pitäen ja sit mä oon päätynyt tähän ammattiin, jossa mä saan tehdä sitä oikeastaan niin kuin kokopäiväisesti. Mä teen monenlaisia kirjoja nuorten kirjoista, tämmöisistä, jotka on vähän isommille ja jopa aikuisille tehtyjä, niiden kirjoittamisesta ja kuvittamisesta näihin onnipoikakirjoihin, josta puhutaan kohta vähän lisää. Ja näytän vielä vaikka tällaista ihan viimeisintä kirjaa nimeltä Metsämuistikirja. Mä teen yhteistyötä tosi monen kirjailijan kanssa. Tämä on esimerkiksi Johanna Venhon kirjoittama kirja. Vautsi! Minäkin tykkään tosi paljon piirtämisestä. Kuinka sinusta, Sanna, tuli lastenkirjailija? Ja miten tuo videolla jo vilahtanut ihana onnipoikahahmo oikein syntyi? Kuinka minusta tuli lastenkirjailija? Mä aloitin mun kuvitustyöt sillä tavalla, että mä tein ensin tällaisia luontokuvituksia. Eli mä kuvitin tonne erilaisille luontopoluille ja kansallispuistoihin kuvia eläimistä ja kasveista. Tässä onkin näköjään liito-orava ja sitten tommonen tavallinen orava. Näistäkin on kuvat, taitaa olla tuolla Seitsemisen kansallispuistossa. Tämmöiset oli mun ensimmäisiä kuvitustöitä, tällaiset kasvit ja eläimet. Ja sitten kun mä sain mun ensimmäisen oman lapseni 16 vuotta sitten, niin mä alkoin piirtää sille omalle lapselle kirjaa. Mä halusin tehdä just tietynlaisen kirjan. Ja just sellaista, kun mä olin haaveillut sellaista kirjaa, niin eihän sellaista juuri sellaista löydy, niin mä ymmärsin, että se pitää tehdä itse. Tää on nyt siitä semmonen kokeiluversio, tämä kirja. Mä piirsin tämmöisiä hyvin yksinkertaisia kuvia siitä omasta vauvasta ja meidän arjesta. Tää on vähän erinäköinen kuin nuo onnipoikakirjat, joksi tämä hahmo sitten kehittyi. Ja se lähti liikkeelle sillä tavalla, että mä käytännössä kirjoitin ja piirsin siitä, miltä se meidän arki näytti ja minkälaisena mä halusin maailman esitellä lapselle. Se oli näin simppeli. Ja nyt tämä onnipoika, joka esiintyy näissä kirjoissa ja tällaisessa pehmolelussa, niin nyt se ihan oikea onnipojan esikuva kuvaa tätä videota itse asiassa ja hän on jo nyt tommonen teini. Mutta onnipoikakirjoja on ilmestynyt siis jo, tuleekohan se nyt 17 kappale nytten kuukauden päästä ulos. Ja siinä tässä nimenomaisessa kirjassa, joka nyt tulee, niin siinä palataankin onnin vauva-aikaan. Se on semmoinen kuin onnin vauvaloruja se kirja. Ja mä halusin, on kauan haaveillut, että saisin kirjoittaa niitä vauvarunoja ja nyt tulee sellainen kirja. Mutta sitten palataan taas tuommoiseen niin kuin ehkä noin eskari-ikäiseen onniin ja ehkä noin 3-4-vuotiaaseen veli Olaviin ja heidän tarinoihin. Mä voisin näyttää tästä muutaman onnin, mitä on tullut meidän kaikkea tässä ihan esittelemättä. Onnipoika tykkää pelata. Joo, tässä on siitä semmoisesta niin kuin kännykän ja tietokonepelien vähän semmoisesta huumasta ja miten se onnipoika
välillä meinaisi pelata ihan mahdottomasti. Ja on täällä myös siitä, miten sitten tämä Onnin isäkin juuttuu semmoiseen pelihuumaan. Tämän kirjan alussa Onni-poika onkin sairaana ja sitten kuumeesta paranee, niin se pelailee. Tässä olisi tällainen kirja. Ja no sitten mä näytän vielä vaikka tämän Onni-poika menee mummolaan. Tässä kerrotaan näin, että jihuu, tänään pääsen isin kanssa junaan ja sitten yksin mummolaan. Onni muistaa heti herättyään sen. Mummolassa Onni rakentaa lakanamajan, käy papan kanssa retkellä salaisella nuotiopaikalla, vuolee ja paistaa tikkupullaa. Illalla saunotaan. Kun alkaa hämärtää, Onni havahtuu outoon oloon. Onnilla on koti-ikävä. Onni tuo Olaville lahjaksi mahtavan tuliaisen, mutta Olaville riittää se, että veli on palannut. Tässä on sellainen mummolassa käynti ja koti-ikävä tarina. Mutta Onni-kirjoja on tosiaan niin kuin iso määrä. Ja mä jatkan sitä sarjaa, mulla tekee mieli jatkaa sitä aina uusilla tarinoilla. Ja mä saan välillä teiltä lukijoilta ihania vihjeitä, että mistä te olette toivonut kirjoja. Sitten mä vilautan, kun musta on niin kiva, että näitä Onni-kirjoja on käännetty esimerkiksi kiinaksi. Ja sitten on käännetty koreaksikin, tuolla on tuo Onnipojan kierrätyskirja koreaksi. On tosi hauska, että toisella puolella maailmaa lapset myös lukee Onnin tarinoita. Onni-poikahan on siis aivan kansainvälinen julkkis. Ja miten ihana syntytarina! Olisiko mitenkään mahdollista, jos lukisit meille ja katselijoillemme yhden Onni-poika-kirjoistasi? Mä ajattelin lukea teille tällaisen kirjan, joka itse asiassa on viimeisin ilmestynyt Onni-kirjassa, tuli tasan vuosi sitten, tämmöinen Onni-poika keittiössä. Ja koska tässä ollaan juuri tässä meidän keittiössä, tässä on punainen pöytäkin niin kuin meilläkin, niin mä eka vähän näytän, kun mä nostin vähän tämmöisiä Onni-pojan kodin keittiöjuttuja tähän pöydälle. Mitäs täällä on? Täällä on ensinnäkin sitruunaa ja porkkaa. Kanaa. Täällä on ihania herkkusieniä. Mitäs täällä? Tomaatteja. Kesäkurpitsaa. Sitten täällä on vähän hedelmiä. Täällä on pari mandariinia ja banaaneja, joita tässä kirjassakin käytetään. Ja sitten täällä on vielä näköjään palanen hiivaa, koska Onni on, ja Onnin perhe on kova leipomaan leipää ja välillä pullaakin, niin täällä on hiivapalanenkin täällä pöydällä mukana. Ja tietenkin on vesilasi kirjan lukijalle ja ennen kirjan lukemista niin mä saan ottaa toki kahvia. Onni-poika keittiössä. Olavi herää. Tänään on isin synttärit. Mennään tekemään aamupalaa, Onni kuiskaa. Mitä me tehdään, Olavi kysyy, silmät sikkurallaan. Jotain, mistä isi tykkää, Onni miettii. Hyi, tämä leipä on ihan homeessa, Onni huomaa. Mutta on täällä onneksi rieska ja paahtoleipää. Lapset päättävät tehdä isille erikoisleipiä. Minä teen syötävän pyörän, Olavi keksii. Minä teen leipäkirjan, kun isi tykkää lukea, Onni hoksaa. Tehdäänkö äitillekin jotain, Onni keksii. Se tykkää niistä kaikista oudoista juurista ja siemenistä. Joo, tehdään äitileipä. Tuosta ihme oliivitahnasta tulee hyvää tukka. Tehdäänkö siitä semmoinen nuivan näköinen, kun se suuttui eilen, Onni keksii, ja kaivaa jääkaapista vielä punajuurta ja suolakurkkua. Huh,
Huomenta. Oho, tekö olette täällä jo hommissa? Äiti ihmettelee. Joo, me tehtiin sut nuivana, Olavi esittelee. Mutta laitettiin me sulle kuitenkin kukka päähän, Onni huomauttaa. Uskomatonta, onpa se tosiaan näköinen, äitiä naurattaa. Äiti keittää kahvin ja hakee parvekkeelta viileästä eilen tehdyn mutakakun. Voi, onko kynttilät loppuneet, äiti harmittelee. Onni löytää alakaapista yhden tuikun. Olavi hakee piirtämänsä kortin. Sitten kaikki on valmista. Isin kuorsaus kuuluu olohuoneeseen saakka. Tuo kuulostaa tekokuorsaukselta, Olavi kuiskaa. Hyvää syntymäpäivää, isi. Onni ja Olavi huutavat ja äiti kiepsahtaa isin kainaloon. Oh, nyt on kyllä lempiherkkuja. Isi haluaa syödä nuiva äitileivän. Äiti saa maistaa polkupyörää ja Onni ja Olavi jakavat kirjan. Milloin teistä on tällaisia taidekokkeja tullut? Isi ihmettelee. Miten voi tulla kokiksi? Onni kysyy. Niin, että harjoittelee ruuanlaittoa ja isona voi mennä kokkikouluun. Muistatko muuten, Onni? Meillä on se salainen pizzaresepti, isi huikkaa. Äiti kaivaa esille läjän keittokirjoja. Koko perhe innostuu. Minä alan suklaaleipojaksi, päättää Olavi. Matkalla kauppaan isi kertoo lapsille taas tarinan siitä, kuinka isoisä saapui nuorena Italiasta Suomeen ja kuinka isoisän pizzareseptiä on käytetty siitä saakka. Onni opettelee reseptin ulkoa. Ricetta segreta, pizza. Vesi, hiiva, jauho, oliiviöljy, tomaattikastike, mozzarella, oregano. Minä tarvitsen kamalasti suklaata ja vähän hedelmiä, Olavi muistuttaa. Onni vaivaa pizzataikinaa. Olavi valmistaa tomaattikastiketta. Äiti avaa uuden pussillisen oreganoa ja huokailee. Tuoksut saa äidin aina heti valtaansa, isi nauraa. No haistakaapa itse. Äiti sanoo ja ojentaa pussia muillekin. Ja se toimii. Onnille tulee mieleen juhannuskukat tyynyn alla. Olaville nukkuminen parvekeviidakossa. Ja isille äidin kasvoöljy. Olavi tekee herkkujälkiruuan. Suklaassa dipattuja hedelmiä. Älä syö sitä koko suklaata, isi nauraa Olaville. Suklaan sulatus pitää tehdä hirveän varovasti, äiti neuvoo. Olen polttanut suklaan pohjaan vaikka kuinka monta kertaa. Dip, dap ja dup, Olavi dippailee. Appelsiinin, omenan, ananaksen ja banaanin palat saavat herkullisen kuorotuksen. Pizzataikina on kohonnut ja lapset pääsevät kaulimaan. Äiti! Onni söi jo kokonaisen mozzarellan, Olavi valittaa. Tähän pizzaan tulee kaikkia täytteitä, Olavi päättää. Tehdään yksi valkoinen pizza eri juustoilla, äiti ehdottaa. O sole mio, laulaa isi ja lisää pizzan napolilaisittain italialaista anjovista. Äiti laittaa Onnin kanssa juuri ensimmäistä pizzaa uuniin, kun ovikello soi. Naapurin Viljo, Leila ja Sami tulevat illalliselle. Ihana tuoksu tuli vastaan jo käytävässä, vieraat ihastelevat.
Viljo opettaa Onnille ja Olaville, miten lautaisliinoista voi tehdä veneen. Ei onnistu minulta, Sami ihmettelee. Tee rauhassa, äläkä tuolla tavalla rypistele, lapset kikaattavat. Yhtäkkiä Onni napsauttaa valot pois päältä. Hänellä on naapureille yllätys. Silmät kiinni, Onni käskee. Tiedättekö, mitä nämä hajut on? 5 maustepurkkia kiertää vieraiden nuuhkittavana. Tämä haisee siltä, mitä syödään joulupuuron kanssa, Viljo huomaa. Tämä tuoksuu kesältä, tilli, Sami huudattaa. Tilli, salvia, kaneli, oregano, vanilja. Leila tunnistaa ne kaikki. Ja nyt tuoksuu pizza, äiti huutaa keittiöstä. Hyvää ruokahalua, buon appetito, kaikki toivottelevat. Miten hyvää pizzaa ja miten ihanaa, kun kutsuitte meidät. Seuraavalla kerralla tervetuloa meille, Leila iloitsee. Suklaahedelmät on liian hyviä, Sami huokaa. Niitä on ihan helppo tehdä. Katso vaikka, Olavi näyttää suklaakin. Tässä illallisessa oli vain yksi ongelma. Tuli syötyä liikaa, isi valittaa. Isi veti mätöt, Olavi nauraa. Viljo on jäämässä yökylään. Iltasaduksi on tänään reseptejä. Tarina oli sen pituinen, mutta täällä kirjan lopussa on vielä Onnin isoisän italialainen pizzaresepti. Sen voi täältä tutkiskella ja tehdä itse samanlaista pizzaa kuin Onni tässä, Onnin perhe tässä kirjassa teki. Voitte lainata tämän kirjan kirjastosta ja tehdä itse myös suklaahedelmiä. Uulalaa, tuota tarinaa kuunnellessa ja katsellessa tuli tosi kova nälkä. Olisipa tässä. Olisiko sinulla, Sanna, vinkkiä, mitä muuta onnipoikamaista katsojamme voisivat puuhailla? Mä aina välillä käyn kirjastoissa ja messuilla ja omissa onnipoikatapahtumissa lukemassa tuommoisen jonkun onnikirjan. Ja sitten me monesti tehdään joku pieni työpaja askarrellaan tai tehdään jotakin muuta hauskaa. Ja nyt mä ajattelin, koska ollaan vielä tässä niinku oikeastaan melkein keskitalvella, mutta tässä alkaa jo kuitenkin lähestyä tämä kevät aika, niin mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä itse asiassa Onnipojan parvekeviidakkokirjaan liittyvä pieni tämmöinen hauska juttu, mitä voitte tehdä kotonakin. Mulla on täällä voittamaito tai jogurtti tai mehupurkin ja leikata sen vaikka kahtia tai sitten tosiaan jogurttipurkin huuhella ja sitten kuopastaan sinne pikkasen multaa. Jos on vähän jossakin multapussissa multaa tai parvekelaatikostakin voi hätätilassa vähän kuopasta multaa. Niin me voidaan laittaa tänne, alkaa idättää täällä siementä. Mä kaivoin tuolta kaapista, on ihana katsoa tällain talvella siemenpusseja, koska niistä muistuu kesä mieleen. Ja jos ei ole siemeniä, niin melkein kaikissa ruokakaupoissakin melkein aina myydään. Sitten kohta aletaan myymään siemeniä. Ja nyt mä ajattelin, että me voitais Onnin kanssa istuttaa, laittaa itämään auringonkukan siemen. Tällainen työpaja kannattaa ehkä, tai tämmöinen istutusjuttu tehdä vaikkapa toukokuussa esimerkiksi. Huhti-toukokuussa voi tehdä oikein hyvin tämän. Niin sitten se ei kasva liian honteloksi ja isoksi näin liian aikaisin, mutta siis kohta puoleen. Ja täältä näitä kauniita auringonkukan siemeniä. Mä vaan tähän nyt yhden tänne mullan sekaan painan tuonne, piilotetaan se
Ja sitten kaadetaan siihen pikkasen vettä päälle, että se multa ihanasti kostuu. Ja sitten tähän voi laittaa vaikka pikkasen muovipussin hetkeksi päälle tai muuta, josta valo pääsee läpi, että se ei vaan kuiva sinne sitten se siemen. Ja Onnipoika ja parvekeviidakko kirjassa kans vähän kerrotaan, että miten sitä istutuspuuhaa voi tehdä ihan pikkupuutarhaan tai sitten ihan parvekkeellekin vaan. Sitten jos te sen vaikka huhti-toukokuun taitteessa laitatte sen auringon mukaan sinne itämään, niin ei mene varmaan kuin ehkäpä 4-5 päivää, niin sieltä alkaa nousta pienen pieni taimin, tässä on taas sirkkalehdiksi näitä ensimmäisiä lehtiä. Ja loppujen lopuksi tästä pienen pienestä kukan taimesta tulee sitten tämmöinen mahtava auringonkukka, kunhan sitä muistaa kastella, että se ei kuiva. Ja sitten kun alkaa kunnolla kesä koittaa, niin sitten sen voi siirtää pihamaalle aurinkoiseen paikkaan maahan tai sitten parvekkeelle hyvään paikkaan. Se on tosi kaunis kukka. Tällaisia Onnipoika puuhailee esimerkiksi siinä Onnipoika ja parvekeviidakkokirjassa. Kiitos vinkistä. Kukkien ja muiden kasvien kasvamista on jännittävää seurata. No niin on. Ja nyt vaan kaikki maito- ja mehupurkit talteen ja ei kun kylvämään. Olet kuvittanut paljon myös muiden kirjailijoiden kirjoja, kuten taustalta näkyykin. Voitko esitellä meille hieman ihastuttavia kuvituksiasi ja kertoa niistä? Meitä kutkuttaisi myös tietää, kuinka kuvitus ihan kokonaiseen kirjaan syntyy. Mä oon tosiaan kuvittanut tai kirjoittanut mielestäni nyt laskujen mukaan 56 kirjaa. Mä en ymmärrä itsekään, miten niin iso määrä on mahdollista, mutta näin se on. Ja suurin osa näistä kirjoista on semmoisia, jotka mä oon kuvittanut ja jotka on kirjoittanut joku toinen kirjailija. Mä teen tosi monen kirjailijan kanssa yhteistyötä, vaikkapa Eppu Nuotion ja Katri Tapolan ja Leena Virtasen ja Reetta Niemelän ja Johanna Venon, monen ihmisen kanssa. Ja tässä on esimerkiksi Mila Teräksen kirjoittama ihana lentävä mummini, jonka on kuvittanut. Tämä tuli, olikohan tämä viime vai toissa vuonna. Ja se on tosi herkullista, kun muhun ottaa joku kirjailija tai kustantamo yhteyttä ja sanoo, että olisi tällainen tarina, että tuntuuko siltä, että haluaisit kuvittaa tämän ja se sopisi mulle se tarina. Ja kun mä sellaisen tarinan sitten käsiini saan ja sen luen, niin monesti se alkaa oikeastaan heti melkein näkymään, kun mä kuvittelen ja ajattelen sitä tarinaa, niin alkaa heti näkymään päässä, että minkälaiset kuvat siihen voisi sopia ja minkälaiset värit siihen voisi sopia. Ja monesti mulla tulee mieleen myös se kirjan muoto, eli jostain kumman syystä tämä lentävä mummini, niin mä alkoin nähdä tämän vaakamuotoisena kirjana ja tosi värikkäänä ja semmosena vähän hulluttelevana ja ilottelevana. Täällä on ihania villejä mummeleita, jotka on hauskasti lastenlastensa kanssa. Tai ne voi olla vaan myös jotain kaverimummoja, ei ole välttämättä oma mummo tässä noissa kuvissa kaikissa. Ja jokainen tarina on erilainen ja kutsuu niin kuin erilaista kuvitustyyliä. Tässä mä oon käyttänyt akryylivärejä ja sitten semmoista kollaasia, eli mä oon liimannut tänne esimerkiksi sanomalehden palasia ja valokuvasin meidän kampoja tähän esimerkiksi ihan omasta tuolta kylpyhuoneesta hain kammat ja kuvasin ne tähän, kun tässä oli semmoinen sen mummun hurja tukka, jota ne kampas. Ja mä voisin tästä näyttää sitten vielä vaikka tämmöistä Tuulen myötä -kirjaa, joka taas kertoo semmoisen vanhan mummun kuolemasta ja miten sitä sitten tämä perhe suree ja
tämmöinen kirja voi auttaa taas semmoiseen, niin kun on surua käsiteltävänä, niin voikin olla helpottava lukea kirjaa. Tässä on Katri Tapolan kaunis teksti. Ja tämä kertoo itse asiassa Katrin äidistä, jonka minäkin tunsin hyvin. Siksi se oli jollakin tavalla oli tosi helppo niin kuin päästä siihen, että minkälainen se mummu on, minkä tyyppinen. Ja mä heti näin sen, että siellä on pastelliväriin tehty semmoisilla heleillä väreillä. Ja mä myös heti, kun mä luin tämän Katrin ihanan tarinan, niin mä näin sen kansikuvan sillä tavalla, että mä haluan, että se näyttää ylhäältä päin jotenkin alaspäin se perspektiivi. Ja sellaisen kuvan mä sitten siihen piirsinkin. Mutta monesti niitä saa aika kauan makustella ja miettiä, että vaikka tulee se mielikuva, että minkälainen väri ja minkälainen muoto sopisi, niin kaikki kuvat ei tule aina yhtä helposti. Joku kuva tulee heti mieleen ja toista saa miettiä tosi kauan, että minkälaisen kivan kuvan mä tähän tekisin. Sitten mä teen Leena Virtasen kanssa tällaista Suomen supernaisia-sarjaa. Ja tässäkin on sitten, otetaanpa vaikka tommonen aukeama, niin mä teen tähän tosi niin kuin sekatekniikalla. Täällä on puuväriä ja sitten tässä on akryyliväriä ja vahaa liitua ja tohon mä oon taas sitten valokuvannut oman öljymaalauspensselin. Elikkä mä oon upottanut tähän sitten vähän tietokoneen avulla kuvan käsittelyllä sitten valokuvaakin sinne sekaan. Minkäs kuvan mä täältä vielä näyttäisin, vaikka on tosi kiva tehdä kirjoja. Mä muistan, mä tein tämänkin kuvan talviaikaan. Tämä kuvaa Italian maaseutua sieltä. Ja oli ihana piirtää tällaista keväistä heleää maisemaa keskitalvella. Että tässä kuvittajan työssä pääsee semmoiseen niin kuin, vähän niin kuin matkalle tässä kuvitustyön kesken myös. Se on kiva. Ja tämän vilautinkin, tämän metsämuistikirjan jo. Tämä on se kaikista uusin työ. Mutta kuvitus on sanoisin, että joka kirja on tosi erilainen ja jokainen teksti vähitelle avaa itsensä oikeastaan jollain tavalla. Se kertoo mulle, että miten se haluaa tulla kuvitetuksi. Wow, kuvittajan työ kuulostaa hurjan hauskalta. Ja mitä kauniita kuvia! Niinpä! Ja hei, tänään on monella se odotettu päivä, eli herkkupäivä. Joten kysymmekin nyt sinulta, Sanna, mikä on sinun suosikkikarkkisi? Mikä on mun lempikarkki? Se oli yllättävä kysymys. Mun lempikarkki on ehdottomasti suklaa. Se ei ole välttämättä juuri tämä suklaa, mutta tämmönen yksi italialainen suklaa on yksi mun lempiherkuista. Ja näin aikuisena minusta on ihaninta nauttia se kahvin kanssa. Ja nyt mä saan sitä ottaa palan. Kiitos siitä kysymyksestä, niin mä sain ton herkun tähänkin päivään. Minäkin pidän suklaasta. Ja hedelmäkarkeista. Ja lakuista. Ja minua taas jäi kiinnostamaan tämä metsämuistikirja. Esittelisitkö sitä vielä meille? Nyt me ollaan tässä meidän kotikalliolla ja kotimetsässä. Täällä pyryttää lunta, mutta metsä on kaunis kaikilla säillä. Mä kerron teille muutaman sanan tästä metsämuistikirjasta, joka on Johanna Venhon ja minun tekemä. Monta vuotta halusin tehdä kirjan, joka kertoo puusta ja metsästä, koska ne on niin kamalan tärkeät mulle. Ja mä piirsin vähän semmosia puukuvia ja sitten kysyin Johanna Venholta, kirjailijalta, että haluaisitko kirjoittaa niihin tekstin. Ja Johanna halusi. Mä oon käyttänyt täällä kuvituksessa vähän ihan oikeita kasveja, mitä mä oon kuivannut kirjan välissä ja tässä on esimerkiksi nokkosperhonen, jonka mä löysin mun ystävän saunan ikkunalaudalta kuolleena. Mä voisin näyttää täältä, no
Tässä vaikka alku kuvassa on jo täältä meidän kalliolta haettu haapapuun lehti. Ja sit mä oon yhdistänyt siihen luontokuviin piirustusta. Täällä on monenlaisia kasveja piirrettynä ja kuivattuna ja Johannan ihana tarina. Tässä kirjassa on tällainen Kaarna-niminen tyttö, joka kirjoittaa muistikirjaa. Ja hän kirjoittaa sinne muistikirjaan pieniä ajatuksia ja viestejä ja myös runoja puille, koska tämän Kaarnan kodin takana oleva metsä meinataan kaataa. Ja se on niin jotenkin hauska ja kaunis, miten se Johanna on sen kirjoittanut tähän kirjaan ton tarinan, niin siitä mä sain idean, että mä voisin itsekin jättää näille puille viestejä. Ja mä oon laittanutkin tänne meidän kodin lähialueelle moneen puuhun jo jonkun runon tai sitten jonkun kuvan tai pienen viestin. Ja nyt mä jätän kans tälle viereiselle puulle yhden jutun. Kiitos puu. Sinun on hyvä nojata. Täällä on paljon puita täällä meidän lähimetsässä, missä me kuljetaan tosi paljon ja jossa me pidetään keväällä pientä piknikkiä ja talvella kuljetaan, niin sä voit myös sun omaan kotimetsikköön tai päiväkodin tai koulun pihan käydä jättämässä joko piirustuksen tai jonkun viesti jollekin ihanalle puulle. Kiitos paljon vierailusta, Sanna. Nyt onkin teidän katsojien vuoro toimia. Niin, voitte lainata näitä upeita Sannan kirjoittamia ja tai kuvittamia kirjoja kirjastosta. Tai laittaa omat tomaatin tai auringonkukan siemenet itämään. Tai kirjoittaa omat viestinne puille ja käydä ripustamassa ne tärkeisiin puihin yhdessä. Oikein hauskaa lauantaita! Nähdään kirjastossa! Moi moi! Moikka!